Hei. Game of Thrones on ilmeisesti tällä hetkellä maailman suosituin TV-sarja. Mutta se on myös oikeasti hyvä. Mikä on aika omituista. Mutta mä oon miettinyt, minkä takia se on niin suosittu. Se johtuu tietysti tuotantoarvoista, jotka on korkeat ollut alusta lähtien. Khaleesi. Se koi koi. Khaleesi. Ja ehkä siitä, että suuren yleisön vetoo tällainen matala fantasia. Tai siinä on valittu aika hyvä määrä niitä fantastisia elementtejä. Niin kuin siinä on lohikäärmeet ja jonkin verran jotain magiaa, mutta mä ainakin kutsun sitä matala fantasiaksi vielä. Verrattuna esimerkiksi johonkin World of Warcraftiin tai Warhammer-juttuihin. Ja vanhana roolipelaajana, niin tämä sarja on täyttänyt ainakin mun fantasiasarjatarpeet aika hyvin koko olemassaolonsa ajan. Mutta tietysti, niin kuin kuuluukin, niin suosion taustalla on ehkä TV-maailmassa ainutlaatuinen käsikirjoitus, joka johtuu tietysti tästä alkuteoksesta. Tavallaan joo. George R.R. Tolkienin näkemys on hyvin raikas tällaiseen fantasiakerrontaan, mutta luultavasti ja toivottavasti käsikirjoitus on se, minkä takia tämä varsinainen jättisuosio on tullut. Eli on kyllä. Tässä sarjassahan on paljon tullut tuosta TV-maailmassa varsin vierasta tragediaa tarinoihin mukaan. Joo. Esimerkkinä ensimmäisen kauden tämä, miten Ned Stark oli niin selkeästi sarjan keskushenkilö ja hänen ominaisuudet oli tällaisia YK:n ihmisoikeussopimuksien mukaisia. Hän oli kunniallinen ja lojaali ja rehellinen. No sekä että joo. Ja aina mestauksensa asti, mikä oli siis ainakin mulle todellinen yllätys. Ned Stark on varmaan vieläkin aika monen lempihahmo, vaikka hän oli ainoastaan ykköskaudella 9 jaksossa. Paitsi pää oli tietysti kakkoskauden alussa myös. Joo, jotenkin mä katoin valmisteluna tähän 7 kauteen, just alkavaan 7 kauteen, niin aika paljon jaksoja uudestaan ja jotenkin tunsi itsensä jopa ihan hölmöksi, kun vielä siinä, kun Nedia vietiin sinne mestattavaksi, niin jotenkin toivoi, että jos se tällä kertaa menisi vaikka jotenkin eri tavalla. Joo. No, mutta käsikirjoituksessa puheen ollen, niin sarjahan on mennyt näiden lähdeteoskirjojen ohi jo jossain määrin vitsin 4. kaudella vai jopa 3. kaudella. Mä en ole ihan varma. Joka tapauksessa, ja alusta astikin joitain asioita on mennyt eri tavalla kuin kirjoissa, tietysti, koska joudutaan vaan toteuttamaan TV-sarjaa eri tavalla. Niin ykköskausi on vielä täynnä sellaisia todella muistettavia hetkiä ja kuvia, kuten tämä, Mutta eritaten toi. tämä, Ja vaikka tääkin. Tää on tämä, ehkä kaikkein tai muistettavia. tämä. Sun antamista esimerkkeistä. Muistettavia kohtauksia on toki myöhemminkin, mutta mun mielestä 5. kaudesta lähtien ne on ollut vähenemään päin. Ja se on just niitä hetkiä, kun 6. kaudella ei ollut enää mitään kirjaa lähdeteoksena, eli käsikirjoittajat John ja
Fike. Hitto, mä muista yhtään. Eli käsikirjoittajat on saanut vaan jotain ranskalaisia viivoja niin sanotusti George R.R. Tolkienilta ja sen pohjalta tehnyt käsikirjoitukset jaksoihin, että he on saanut kustakin hahmosta jonkun karkean juonilinjan. Näin mä oon ymmärtänyt ja sen pohjalta sitten kuvannut, tai kirjoittanut ja kuvannut. Ja mä väitän, että kutoskaudella tämän sarjan voima, mikä on ollut tämä ennalta arvaamattomuus, niin esimerkiksi Battle of the Bastards jakso, hyvin odotettu Jon Snown ja Ramsay Boltonin kohtaaminen taistelukentällä, se päättyi jotenkin tosi ärsyttävästi. Siinä kävi just niin kuin voi kuvitellakin. Nämä oli alakynnessä ja kunnes lopulta sitten Laakson The Whale, onko se Laakson? On kyllä hyvä. Ritarit aika tulee sieltä 11 hetkellä ja Peter Baelish ja Sansa hevosen selässä siellä jossain ylempänä hymyilee ja patsastelee. Se oli harmillista. Tavallaan sitäkään ei pystynyt ennakoimaan, koska odotti jotain muuta. Odotti sellaista traagista käännettä. Ja Rickon Starkin kuolemaa ja lasketaan traagisessa käänteessä, koska häntä ei ole nähty niin kuin... Joo. Se ei aiheuttanut ehkä minkäänlaista reaktiota, että hänet ammuttiin jousella. Naulan kantaan taas kerran. Se ei syventänyt Ramsay Boltonin hahmoa, eikä... Joo, en olisi kyllä paremmin itse sanonut. Eikä vedonnut tunteisiin. Se on mun mielipide. Sanotaan, tällaisessa ennalta arvaamattomassa sarjassa ennalta arvattavuus on ennalta arvaamatonta vaan kerran. Voi Jukran pujut, joo kyllä. Näin se on. Mutta muistettavia hetkiä ja niiden väheneminen. Esimerkiksi Dornen kuningas, mä en edes muista hänen nimeään, hän oli rullatuolissa, pyörätuolissa, anteeksi, handicap shaming. Hänet murhattiin pyörätuoliin. Mua ei oikeastaan liikuttanut yhtään sekään. Mä ymmärrän sua täysin. Hän oli sanonut varmaan 5 repliikkiä ja hän tuli mainittu 2 kertaa. Se olisi voinut kuolla Star Trek Deep Space Nineissa, jossa hän esitti Dr. Bashiria. Hän olisi voinut kuolla. Sain ylennyksen. Tosiaan kun vertaa esimerkiksi johonkin kunnon hahmon, eli vaikka Oberyn Martellin kuolemaan, niin onhan ne yö ja päivä. Hienoja hahmoja, siis hyviä kästäyksiä, ja näyttelijät on tavallaan kasvanut näihin hahmoihin aika hyvin tässä sarjan mittaan. Kun valitaan lapsinäyttelijöitä tällaiseen pitkäaikaiseen projektiin, niin siinä pitää olla joko tosi tarkkanäköinen, mä en tiedä, no kästäjät on ammattilaisia tietysti, mutta heidän täytyy lasten kohdalla varmaan erityisen tarkkaan katsoa, että onko tämä nyt sellainen, joka ei osoittaudu ihan katastrofiksi, kun hän kasvaa aikuiseksi. Wow. Ja tässä on kyllä todella hyvin äläpä lapsinäyttelijä. Arya Starkin näyttelijä, Maisie Williams, varsinkin. On tosi vaikuttava mun mielestä. Ja pidän näistä näyttelijää. Joo. Miljoonat odottaa tätä. Se on vaan. Ja se on vaan hyvä. Itse asiassa hän on yhdessä mun lempijuonilinjoista koko sarjassa, joka oli tää, kun Arya Stark päätyy Tywin Lannisterin palvelustytöksi hetkeksi.
molemmat hahmot oli tosi vahvoja siinä. Se oli jännittävästi rakennettu tilanne. Mun lempihahmot on Tyrion tietysti aika mainstream valinta, mutta Varys on mun toinen lempihahmo, josta mä itse asiassa just opin, että hänellä on hyvin erilainen kohtalo kirjassa. Ei ilmeisesti päädy Tyrionin kanssa mihinkään merien taakse, vaan jää jotenkin juonittelemaan tuonne pääkaupunkiin. Joo, siis ei tässä niinku... Kiinnostavalta sekin. Ei tässä nyt ihan... Mä en ole siis lukenut kirjoja. Anakin Skywalker-hommaa on silleen. Sinällään tällä hetkellä sarjassa, siinä on mun lempihahmot. Bron myös. Kasvaa ihmisen näköiseksi, eikä ole semmoinen niinku... Sekin oli vähän ärsyttävä. Ihmeellinen kumipallo. Kutoskausi päättyi siihen, että he oli kaikki yhdessä taas patsastelemassa jossain laivan kannella. Se ei mun mielestä vaan ollut sellainen kuva, mitä mä haluan nähdä. Sieltähän on nyt tulossa kaikki yhdessä seisoo kuvauksellisesti laivan kannella. Laivoista tuli mieleen, että tämä sarja näyttää ihan mahtavalta. Tosiaan tuotantoarvot on korkealla. Joo, siis... Mikä on itse asiassa yleisemminkin sarjoissa trendinä viime vuosina, että tehdään vähemmän jaksoja tuotantokauteen ja palkataan yksi tai ehkä useampikin niin sanottu A-listan näyttelijä, tässä tapauksessa Sean Bean, nyt oli ykköskaudessa, luen A-listan tyypiksi. Ja samahan on vaikka True Detectivessa, siitä mä huomasin, että tällainen trendi alkoi. Siinä oli Woody Harrelson ja tietysti Matthew McConaughey. Ja esimerkiksi Westworldissa on Anthony Hopkins ja Ed Helms. Ed Harris. Ja niin edelleen. Ei Westworldkin näyttää aivan todella hyvä. Se on mun mielestä trendi. Niin, tosiaan vähemmän jaksoja ja todella hyvän näköistä. Melkein ainoita kehnon näköisiä kohtia, tai ei kehnon, mutta mistä mä en pidä, on kohtaukset, joissa näkyy paljon laivoja merellä. Niitä on ollut useampi. Niissä on jotenkin hassu valo, eikä ne laivat näytä kauhean aidolta. Mutta joku Hobitti-elokuva mieleen. Se valo on semmoinen jotenkin pehmeä ja homeinen. Toinen on lohikäärmeet. Ne ei ole näyttänyt ihan viimeisen päälle. No, ne hienosti tehty, mutta ne ei ole joka kohtauksessa ollut ihan en tiennyt mitä odottaa. Hyvin tiedän. Syvätty, onko se oikea termi. Ja kolmas on tää Skorpioni. 7. kausi alkaa näillä näppäimillä ja odotan ihan innolla, mitä tapahtuu vielä. Mä luotan siihen, että säilyy tämä sarjan viehätys, mikä siis liittyy traagisiin käänteisiin ja sellaiseen tiettyyn vähän synkkään otteeseen, mitä on ollut tähän asti. Ja mä ennustan, että ensinnäkin Robin Arryn, joka on ehkä eniten punchable hahmo koko sarjassa. Baelish juoni hänen kuolemansa aika aikaisessa vaiheessa tätä alkavaa kautta. Ja mä luulen, että tämän kauden kuluessa myös itse Lord Baelish kuolee. Mä en tiedä miten, mutta se on mun ennustus, koska ei voi jäädä liikaa antagonisteja viimeiselle kaudelle, jolloin nämä White Walkerit saapuu tänne etelään. Mä voisin kuvitella, että joku Arya Stark voisi ehkä kuolla. Siinä olisi niin kuin
siinä olisi sitä perinteistä Game of Thrones meininkiä ja otetta, jos näin kävisi. Mitä sä odotat seiskakaudelta? Joo. Kaikkein eniten mä varmaan odotan sitä, että mä pääsisin vihdoin näkemään ensimmäisen kauden toisen jakson, koska mä oon nähnyt vaan sen aivan ensimmäisen.